Äärismäki, tässä on kollega Hannele Suvanto. Tullaan Helsingin yliopiston Ruralia-instituutista ja esitellään nyt sitten Ruralia-instituutin tekemiä selvityksiä tässä tuolla hankkeessa. Me ollaan vähän jaotellut tämä sillä tavalla, että yhteistyössä vedetään tämä esitys niin, että mä kerron vähän ensin taustaa ja johdantoa tähän meidän selvitysvaiheeseen ja sitten Hannele pääsee vauhtiin, niin hän kertoo sitten näistä tuloksista tarkemmin. Eli mitä me sitten tehtiin? Me lähdettiin tässä meidän osuudessa keskittymään siihen, että millaisia ihmisiä nämä valkuaiskasvien viljelijät on, eli millaiset viljelijät kasvattavat valkuaiskasveja Etelä-Pohjanmaalla ja Keski-Suomessa. Eli meidän kiinnostus oli siinä viljelijässä itsessään. Me lähdettiin selvittämään sitä tekemällä haastatteluja ja kyselyjä viljelijöiden keskuudessa. Ja toinen kysymys, mikä meitä kiinnosti, oli se, että millaisia näkemyksiä valkuaiskasvien jalostajilla on valkuaiskasvituotannosta tällä hetkellä Suomessa. Eli nämä ovat ne kaksi kysymystä, joihin lähdettiin etsimään vastauksia meidän osuudessa. Ja tähän ensimmäiseen kysymykseen liittyen meillä oli sellainen alustava olettamus siitä, että niin kuin tässä on aamupäivän aikana kuultukin, että näihin valkuaiskasveihin ehkä liittyy tällaisia riskejä ja haasteita, joka saattaa sitten olla esteenä joillekin ihmisille valkuaiskasvien viljelyssä. Ja mietittiin, että tarviiko valkuaiskasvien viljelijät olla erityisen yrittäjämäisiä viljelijöitä, että he lähtevät tekemään tätä. Ja sitä lähdettiin sitten varsinaisesti selvittämään. Ja maatalous sinänsä on koko ajan tullut yrittäjämäisemmäksi tai maatilat yritysmäisemmiksi tässä vuosikymmenien saatossa. Nämä luvut on varmaan teille kaikille tuttuja, mutta ne kertoo siitä rakennemuutoksesta, mitä maataloudessa on viime vuosikymmenen aikana tapahtunut. Eli nopeasti vaan kerrattuna maatilojen koko on kasvanut. Maatilojen lukumäärä puolestaan on laskenut samaan aikaan, mutta eläinmäärät ja tuotantomäärät on pysyneet samana. Eli tarkoittaa sitä, että ne maatilat, jotka toimii, niin pyörittää entistä isompaa liikevaihtoa siellä tilalla yleensä. Mutta edelleen maatilat on kuitenkin pääasiassa perheviljelmiä. Mutta se, että maatilojen koot on kasvaneet, niin se ei välttämättä tarkoita kuitenkaan sitä, että maanviljelijät kokisivat itsensä enemmän yrittäjämäisemmiksi. Eli voi sanoa, että maanviljelijöistä on löydettävä kolmenlaista erilaista identiteettiä. Osa kokee itsensä talonpojiksi, jolloin se keskeinen identiteetti on siinä, että koetaan, että sitä maatilaa viedään sukupolvelta toiselle ja siinä on sellainen moraalinen velvollisuus seuraaville sukupolville. Osa taas ajattelee olevansa enemmänkin tuottajia, jolloin se ruoan tuottaminen ja sellainen kansallinen ruokatuotannon näkökulma on keskeistä siinä omassa viljelyssä ja silloin se ulkoinen ohjautuvuus on niin myös merkittävässä asemassa. Ja sitten kolmantena on nämä, jotka kokee olevansa ennen kaikkea yrittäjiä sit mielenlaadultaan. Eli haluaa ottaa riskejä, on innovatiivisia ja proaktiivisia ja pyrkii siihen kasvuun. Nämä ei välttämättä ole toisiaan pois sulkevia. Esimerkiksi maanviljelijä voi kokea olevansa hyvin talonpoikainen olemukseltaan tai identiteetiltään ja silti myös samalla aikaa tuottaja. Mutta yleensä tuottaja ja yrittäjä identiteetti nähdään toisensa pois sulkevina. Ja me siis lähdettiin nyt katsoa, että niin kun, onko ne valkuaisaineen kasvattajat näitä yrittäjiä siinä mielessä, että he kokee olevansa näitä proaktiivisia, innovatiivisia riskinottajia siinä omassa yritystoiminnassaan. Meillä oli tällainen teoreettinen viitekehys, että me käytettiin tällaista yrittäjyysorientaatioteoriaa, jonka nopeasti tähän vaan näytän. Eli nämä olivat ne asiat, joita lähdettiin ihmiseltä kysymään. Miten hän kokee sen oman riskinottamisensa? Miten hän kokee sen, että onko hän innovatiivinen ja kasvuhalukas? Eli näitä lähdettiin selvittämään, mutta näiden lisäksi myös tällaista asennetta siihen oman elämän hallintaan. Eli aikaisempi teoreettinen tutkimus yrittäjyydestä on kertonut, että vahvemman yrittäjäorientaation omaavat viljelijät uskovat enemmän omiin mahdollisuuksiinsa vaikuttaa. Eli nämä asiat lähdettiin katsomaan, että onko ne valkuaiskasvien viljelijöillä jotenkin korkeammat kuin niillä, jotka eivät viljele valkuaiskasveja. Ja siinä tällaista Markun kuva, jota on käytetty jo muutamaan otteeseen. Mutta se on hyvä kuva. Ja lähdettiin siis tekemään näitä haastatteluja. Me tehtiin Etelä-Pohjanmaalla 9 kappaletta ja Keski-Suomessa 7 kappaletta haastatteluja, yhteensä 16. Tässä oli valkuaiskasveja viljelijäviä tai niitä, jotka olivat niitä jossain vaiheessa viljelleet. Mukaan luettiin siis rypsi, rapsi, härkä, vapu, herne, lupiin ja virnat. Meillä oli sikarauta- ja siipikarjatiloja,
Sitten oli myös pelkästään kasvitiloja, sivu- ja päätoimisia, kaiken kokoisia ja 6 tilaa näistä haastateltavista oli luomussa. Keskimäärin nämä tilat oli kooltaan 113 hehtaaria ja viljelijöiden ikä oli vähän reilu 40 vuotta. Sitten tässä on vielä, me nopeasti niin näytän sen, että minkälaisilla kysymyksillä ja väittämillä me lähdettiin sitä selvittämään. Niin jokaisesta näistä niin yrittäjyyden osa-alueista oli 2-3 väitettä ja näihin pyrittiin sitten saamaan sen haastateltavan kanta. Eli esimerkiksi riskinottamisessa kysyttiin, että mitä viljelijät ajattelee näihin väitteisiin suhteessa omaan itseensä. Eli olen muita tuntemia, niin maatalousyrittäjä varovaisempi riskinottaja. Sitten sitä sai kuvata sitä tilannetta omiin sanoin. Mutta mä en lähde tässä nyt näitä kaikkia ajanpuutteen takia käymään läpi, mutta tällaisella sapluunalla lähdettiin. Ja tässä on sitten niistä muista ominaisuuksista. Ja se, mitä sitten tehtiin toiseksi, oli tosiaan tämä kysely, josta on hieman jo kuultu siinä Jarkon esityksessä. Eli myös siinä me kyseltiin näitä samoja asioita sitten isommalta joukolta viljelijöitä. Ja niitä sitten niin analysoitiin tilastollisten analyysimenetelmien keinoin. Niin, Hannele sai. No niin. Todellakin meillä oli viljelijöille siis tämä kysely ja haastattelut. Ja mä oon nyt laittanut niin, että tuosta kyselystä olisi toi vasen sarake ja haastatteluista samasta teemasta oikea sarake. Ne eivät ole poissulkevia, vaan ihan samasta aiheesta puhutaan. Ja itse asiassa aika samansuuntaisiakin osittain on tullut, mutta hyvin erilaisia sillä lailla kuitenkin noi tulokset. Kyllä se näytti toteen siltä, että valkuaiskasvien viljely lisää todennäköisyyttä olla riskien ottaja. Se riski nousee siellä isoksi teemaksi. Öljykasvit, eli toi Ö plus B, eli palkokasvit, jos viljelee molempia, niin on hyvin todennäköisesti riskiottaja ja kasvuhalunen viljelijä. Sitten jos viljelee jompaa kumpaa, on riskinottaja, innovatiivinen. Hän kokee omaavansa hyvät vaikutusmahdollisuudet ja positiiviset pystyvyysodotukset omiin taitoihinsa nähden. Ja myös isompien tilojen viljelijöillä on korkeampi yrittäjyysorientaatio. Sitten toisaalta nämä tulokset tekee sen, että pitää kysyä, että onko viljelijät pakotettuja ottamaan riskejä. Pakotettuja niin, että se näkyy niin paljon, että se näkyy jopa täällä tuloksissa. Että se ei ole enää heidän niin kuin omaa vapaaehtoista toimintaansa, yrittäjyystoimintaa, vai onko se pakko maataloudessa. Nimittäin haastatteluissa he olivat kovasti sitä mieltä, että riski kuuluu aina yrittäjyyteen, riski kuuluu maatalouteen. Ja nykyään riskejä kannetaan enemmän kuin ennen maataloudessa. Siellä oli paljon näistä haastateltavista sellaisia, jotka tiesivät ja kokivat maatalouden ennen EU-aikaa. Se EU-aika on aika niin kuin veden jakaja ja riskien suhteen sitä osattiin niin kuin ajatella, että nykyään enemmän on näitä riskejä just sen takia, että on sääriskit, ilmastonmuutokset, kaikki mahdolliset ja sitten vielä se EU. He koki olevansa kuitenkin melko varovaisia riskiottajia. Aika moni sanoi, että no minä olen keskimäärin tai varovainen. Hyvin harva uskalsi myöntää, että he on niin kuin oikeasti kovia riskinottajia. Se ei jotenkin ollut sellainen ehkä kovin suosittu asia olla. Mutta he olivat kuitenkin tehneet isoja investointeja ja muutoksia ja panostuksia. Että kyllä minun ulkopuolisen silmin voi ajatella, että on riskinottaja. Ei kuitenkaan odoteta mitään pikavoittoja. Ei maatalous ei ole pikavoitteen ala, näin ajateltiin. Ja sitten toisaalta, niin kuin sanoin, niin sitä varovaisuutta korostettiin, että aina kun puhuttiin riskeistä, niin myös muistettiin huomauttaa, että kaikki ollaan niin kuin harkittu tarkasti ja taloudellisuushan tässä on nyt niin kuin se iso tekijä kuitenkin. Sitten ihan selkeästi myös voi sanoa, että ikä vähentää riskiottohaluja, tämä on ihan normaalia toimintaa kanssa. Sitten meillä oli myös toisena teemana tämä asenne, persoonallisuus, miten asenne vaikuttaa siellä yrittäjyysorientaatioon. No, kyselyn mukaan nuoret viljelijät, eli 30-39-vuotiaat, uskovat vähemmän omiin vaikutusmahdollisuuksiin. Haastatteluissa sitten taas
moni haastateltava ajatteli, varsinkin ne vanhemmat, että kyllä ne nuoret varmaan uskoo omiin vaikutusmahdollisuuksiinsa enemmän. Jotenkin ajateltiin, että siinä on tällainen sukupolvien välinen ero, vaikka sitten toisaalta nuoret itse vastasivat, että ei he usko tarpeeksi ainakaan. Sitten vähemmän koulutetut on todennäköisemmin pessimistisempiä pystyvyysodotuksissa ja ammattitaidoissaan. No, siinä taas voi ajatella, että ehkä se koulutus, tieto luo valtaa, se tuo itsevarmuutta. Tuossa se näkyy ehkä hyvin. Korkeasti koulutetut todennäköisimmin palkokasvien viljelijöitä, agronomit, oikein hyvä ryhmä. Aika hyvin just härkäpapua hernettä viljelevät. Ja tuolla vähän alhaalla näkyy vielä, että päätoimiset on usein optimistisia, taitavia. Ei tarkoita sitä, että sivutoimiset olis niin pessimistisia tai taitamattomia, vaan se, että he kokee niin kuin verrattuna sivutoimisiin, he kokee itsensä niin kuin optimistiseksi ja taitavammaksi kaikin puolin, uskoo itsensä enemmän, sanotaan näin. Mutta sitten noissa haastatteluissa vielä, kun näistä puhuttiin, niin he haastateltavat totesivat, että nopeita päätöksiä pitää tehdä koko ajan. Maatalous on mennyt nopeampaan suuntaan. Kuitenkin tarvitaan koko ajan sitä tietoa lisää, että päätöksiä pitää tehdä nopealla aikataululla ja sitten tiedon tarpeen määrä on kasvanut samaan aikaan. Ne on aika hankala yhtälö käytännön kanssa. Sitten se, missä lueteltiin, mitä niin kuin ajateltiin, että he pystyvät erityisesti omilla tekemisillä vaikuttamaan, mikä on niitä tärkeitä juttuja, on viljelytoimien suunnittelu, yhteistyö muiden viljelijöiden kanssa, ulkoistaminen, ne mitä ei kannata itse tehdä, taloudellisesti kannattaa ulkoistaa, jatkojalostus omalla tilalla, kasvivalinnat, viljelykierto, tuotantopanosten käyttö, eli toisin sanoen se tärkein. Kuitenkin ajateltiin, että se tärkein, eli tuotto, on edelleen omissa käsissä. Omasta itsestä kiinni, ei siitä EU-sta tai muista ulkoisista niin paljon. Myös haastateltavista voi sanoa, että pienten tilojen kokemukset pärjäämisestä vähemmän positiivisia. No, siinä on tietysti se hehtaarimäärä varmasti vaikuttaa, mutta tällainen oli tulos. No, miksi valkoiskasvien viljely sitten aloitetaan? Nämä on niistä viljelijähaastatteluista edelleen. Meillä 5 syytä voi sanoa, että löytyy niin kuin sellaiseksi isoimmiksi syyksi. Taloudellisuus on luonnollisesti se ykkönen. Parempi tuotto kuin viljoilla. Satopotentiaali on sen verran kova, että halutaan ottaa riskiä ja kokeilla. Säästetään kasvinsuojeluaineissa, lannoitteissa, varsinkin jos pystyy omaa siementä käyttämään, niin taloudellisuus nousee vielä enemmän. Rehun raaka-aine, kalli ostovalkuaisen korvaaja, varsinkin jos on eläintila, he laskevat hyvinkin tarkkaan, kuinka paljon kannattaa tuottaa valkuaista, että ennen kuin tarvitsee ostaa sitä. Ympäristö tuli aika isona asiana. Siellä tuli maan kunto ja viljelykierto, esikasviarvo. Toisaalta ne on myös siihen taloudellisuuteen viittaavat. Eli jos ajatteli niitä syitä, miksi valkuaiskasvien viljely aloitetaan, niin se taloudellisuus ja viljelykierto, esikasviarvo oli hyvin samanarvoisia syitä. Ne on toisaalta myös samoja syitä. Kiertotaloudesta puhuttiin, tiloilta toisille myynti tuli tässä yhteydessä. Ja sitten kasvinsuojeluaineiden vähäisyys niin kuin ympäristön kannalta. Se on tuolla taloudellisissa jutuissa myös, mutta ympäristön kannalta niin, että se tuli aika vahvasti ilmi, että oli haluttomuutta käyttää kasvinsuojeluaineita tai myrkkyjä. Ja se oli enemmänkin sen taloudellisuuden lisäksi myös siellä ympäristöarvoissa. Et se näkyy yhä enemmän sitä, niitä ei haluta ainakaan lisätä, voin nyt sen sanoa. Ennemmin vähentää, jos on vaan mitenkään mahdollista. Tilakohtaiset syyt. No, luonnollinen syy taas. Miten se sopii tilan viljelystrategiaan, viljelykiertoon, minkälainen tila on itsessään, tarviiko sitä omaan käyttöön, minkälaiset pellot. Joskus oli niin, että ei vaan ollut muita kuin sellaisia peltolohkoja sillä viljelykerralla tarjolla, mihinkään missään nimessä kannata hernettä vaikka laittaa.
Sitten toisaalta kone- ja laitekannat, myös tällaisia tyypillisiä, rypsin kanssa vähän tuota varastointitilaa moitittiin, että kun siinä pitäisi olla. Luomu on yksi pakottava tekijä valkuaiskasvien viljelyyn. Luomun viljelykierto on niin, kun se vaan pitää olla, niin luomussa on aina ollut valkuaiskasveja, hernettä ja härkäpapua, mutta varsin hernettä. Ja osa luomuviljelijöistä myös ajatteli sillä, että he on osittain vienyt sitä innostusta myös sinne perusmaantalouden puolelle ja ajatellen maankuntoa ja tällaisia tekijöitä, jotka sieltä luomun puolella on ehkä ollut hieman kauemman esillä. Mutta sitten myös halu vaikuttaa, olla osa muutosta. Nyt kovasti hypetetään proteiineista, härkäpalusta, härkiksestä. Kaikki nämä tällaiset kuluttajatuotteet, vaikka ne on kuluttajatuotteita ja se viljelijä on siellä ketjun alkupäästä, niin se kertoo sille viljelijälle yhteiskunnallisesta keskustelusta. Se antaa signaaleja siitä, että kannattaa ruveta viljelemään tuollaista vähän erikoisempaakin, koska kaikki puhuu nyt härkiksestä. Et sieltä tulee se tietynlainen sellainen tarpeen näkeminen. Sitten kansallinen omavaraisuus, siitä puhuttiin tosi paljon, se on jännä. Viljelijät puhuu kansallisesta omavaraisuudesta, että me tehdään yhteiskunnallinen teko, kun me viljellään valkuaiskasveja. Jalostajat ei puhu juuri ollenkaan. No mikä sitten kannustaa viljelyyn? Tässä hivenen jo käytin noita jalostajahaastatteluja myös hyväksi. Jalostajia ei haastateltu 5 kappaletta. Niitä nyt ei ole Suomessa kovin paljon muutenkaan, mutta 5 kappaletta haastateltiin. No totta kai se on se parempi hinta. Viljelijät suhteuttaa soijaan ja kuitenkin kokee sen hinnan vähän liian alhaiseksi. Mutta ei kaikki. Osalle se on riittävä, mutta sellaiselle ryhmälle siellä pitää olla jotain muuta arvoa kuin se hinta. Se hinta ei riitä yksin. Jalostajat aika lailla piti omaa tarjoamansa hintaa hyvänä. No, ehkä se on bisnespuhetta molemmin puolin, että myyjä pitää alhaisena hintaa ja ostaja korkeana hintaa. Tukipolitiikka. Valkuaiskasveja tuetaan vähän paremmin. Se toimii tietynlaisena kannustimena, kyllä, joo, mutta se ei riitä yksin. Se on kuitenkin signaali uskosta ja pitkäjänteisyydestä. Jos ajattelee maatalouspolitiikkaa, niin haastatteluissa tuli aika hyvin ilmi se, että se on ihan hivenen poukkoilevaa, se ei ole tarpeeksi pitkäjänteistä, mutta se, että edes annetaan pieni parempi tuki valkuaiskasveille, on signaali siitä, että siihen uskotaan. Siihen kannattaa, voi ehkä uskaltaa tehdä jopa 10 vuoden viljelykiertoja. Mutta tosiaan, niin kuin sanoin, ei yksin tuesta eikä yksin uskosta. Että kyllä siinä pitää olla monta muutakin asiaa. Sitten, viljelijät ja jalostajat, oikeastaan molemmat puhuu tosi paljon tuosta tiedosta. Tietoon tämä kaikki tuntuu nyt niin kuin tavalla tai toisella kiteytyvän. Sitä aiemmissakin noissa esityksissä tuli, että oma osaaminen, tieto korostuu. Viljelijät moitti siitä, että tietoa on löydettävissä, mutta se, että sä löydät oleellista, puolueetonta, täsmällistä, just sinne ison kyrön vaikka sopivaa tietoa, niin ei sitä välttämättä löydä kovin helpolla. Internet on ihan liian laaja suo. Oikeaa sellaista täsmätietoa tarvitaan. Siinä tulee sitten just nämä vertaistieto, muilta viljelijöiltä saatu tieto nousee sen takia niin tärkeän asemaan, ja se ei ole aina ihan hyvä, koska siellä sitten ehkä epäolennaisuus, negatiivisuus ja kaikki tällaiset voi nousta liikaa esille. Jalostajat myös tunnistaa tiedon tarpeen. Joo, kyllä kaikki jalostajat sanoo, että tietoa tarvittaisiin lisää ja näin, mutta kukaan ei sanonut, että mitä he tekevät oikeastaan sen tiedon välittämisen hyväksi. Toimet ovat aika vähäisiä. Viljelijöiden tarpeita ei ehkä tunnisteta tarpeeksi. Ei tiedetä, mitä pitäisi sanoa, mitä tehdä, koska ja kenelle. Sitten, niin kuin aiemminkin sanottiin, markkinat on edelleen kehittymättömät. Öljykasveilla jo on kehittyneemmät markkinat kuin valkokasveilla. Meidän noissa tutkimuksissa me oletettiinkin, että
öljykasvien viljelijät ei ehkä tarvitse olla niin yrittäjämäisiä kuin valkokasvien viljelijät, ja niinhän se oli. Öljykasvien viljelijällä ei ihan niin korkeaksi noussut toi yrittäjyysorientaatio, mitä valkokasvien viljelijällä. Joo, valkokasvien tai valkuaiskasvien viljelyn ylipäätänsä kannustetaan, mutta niitä ei markkinoida tarpeeksi. Viljelijät ei tiedä, ei tunne ostajia tarpeeksi. Suuret ostajat periaatteessa kaikki tunnetaan, mutta ei samassa määrin. Niitä, ne markkinat ei ole niin tunnettuja kuin ne viljojen ikivaikaiset myyntikanavat. Myyjä ja ostaja ei kohtaa myöskään tällaisen tilojen välisen kaupan kanssa. Se on ehkä sellainen, mitä kannattaisi niin kuin tulevaisuudessa kehittää yhä enemmän. Se on yksi tosi potentiaalinen keino myydä, ja varsinkin jos ajattelee kiertotaloutta tai mitä vaan, on tilojen välinen kauppa. Siihen tarvittaisiin sähköinen kauppapaikka, työkaluja, miten sitä myydä. Myös se, että sä saat sieltä rahat sieltä toiselta viljelijöiltä. Se oli osalle vähän ongelma. Viljelijät seuraa kyllä markkinoita ja saa vaikutteita kuluttajatuotteesta, niin kuin sanoinkin, että aika paljon päätöksiä tehdään sen maailman tilanteen mukaan. Mikä on hämmästyttävää, niin ei ainoastaan Suomen maatalous riitä. Seurataan myös maailman maataloutta. Logistiset ongelmat, ne on edelleen suuret. En tiedä, millä logistiset ongelmat pystyttäisiin tulevaisuudessa ratkaisemaan, mutta itse arvelen, että se saattaa johtaa maantieteelliseen viljelykeskittymiin. Vaikka Tanelikin sanoi, että Etelä-Pohjanmaalta tulee 20% vaan teidän herneestä. Niin se on aika vähän. Mutta se on yksi keino ratkaista logistisia ongelmia. Tarkoittaa myös sitä, että kun on kyse pienistä määristä, marginaalituotteista, niin pienten määrien kuljetuskustannukset on niin mahdottoman suuret verrattuna hyötyyn. Sitten se pitää varastoida melkein seuraavaan vuoteen, ja siinä tulee taas, pitää olla varastointitila. Sopimustuotanto ei houkuta. Jalostajat haluaisi sopimustuotantoa, mutta se ei jotenkin houkuta. Ei ollut niin kuin kovasti innokkuutta siihen. Oikeastaan aika moni taisi torpata sen ajatuksenkin. Mä mietin, että miksi näin on. Eikö he halua sitoutua? Onko tämä marginaalikasvi, ettei haluta niin kuin sitoa itseään, jos se meneekin pieleen? Vai onko kyse siitä, että Suomen maatalousviljelijät on menossa samaan suuntaan kuin Euroopan viljelijät, että spot market -tyyliseen huudatetaan, myydään kaupalla, soitellaan parhain hinta läpi? Se on vaihtoehto kanssa. Valkuaiskasvien haasteista. No nämä on tullut nyt oikeastaan aika lailla tänään kaikki sanottua. Oikeastaan voisin sanoa vaan tuosta viimeisestä maatalouspolitiikka, että mitä se tarkoittaa haasteena, toi byrokratia, tukipolitiikka, tarkastukset, on sitä, että niihin halutaan läpinäkyvyyttä, niihin halutaan selkeyttä, mitä se tarkoittaa, mikä on tulkinta minkäkin asian osalta, vaikka seoskasvusta. Mutta mahdollisuudet, no nekin on sanottu moneen kertaan, toi typensidonta, maanparannus, kiertoviljely, nämä nousi niin kuin siis arvaamattomaan noissa haastatteluissa, ja just puhuttiin siitä, että niistä ei tiedetä tarpeeksi. Kukaan ei osaa sanoa tarkasti, kuinka paljon se antaa sinne typpeä sinne maaperään, tai mitä se vaikuttaa, jos seuraavana vuonna siihen laittaa viljan, niin kuinka paljon se vaikuttaa sinne. Että tietoa tarvitaan edelleen lisää. Maailma ei ole vieläkään valmis. No uusia lajikkeita. Silloin kun me haastateltiin viime, koska tämä nyt oli enää muista, koska me ollaan haastateltu. Sampo oli silloin kuitenkin se, jota odotettiin. Kaikki viljelijät mainitti sen Sampon. Se kuulosti aivan siltä, että se on joku aivan niin kuin Sampo nimensä mukaisesti. No nythän kuultiin, että on tulossa taas uutta. En tiedä, onko se lunastanut potentiaalinsa vai ei, mutta ainakin sillä oli hirvittävä odotustoive. Toive silloin, kun nämä haastattelut tehtiin vuosi pari sitten. Sitten tämä vaikutusmahdollisuuksien kasvu suhteessa tuontisoijaan. Eli ajateltiin, että kun me viljelemme itse valkuaista, niin emme ole enää riippuvaisia soijasta. Okei, eli me ollaan kansallisesti on enemmän vaikutusmahdollisuuksia, mutta myös
viljelijällä on enemmän vaikutusmahdollisuuksia, koska he myy sitä kallista, haluttua valkuaista. Valkuainen on haluttu, viljojen kanssa voi olla vähän niin ja näin, että sä tyrkytät. No sit taloudellisuus, tuottavuus tietysti. Ja sit kuluttajamyynnistä. Meillä oli haastateltavien joukossa myös sellaisia, jotka myi kuluttajille. Mietti erilaisia käyttötarkoituksia muitakin kuin, niin kuin vaan näitä rehu. Lisää tietoa tarvitaan. Kanava pitäisi saada kuntoon. On ollut pellon pienarpeilija, mutta se ei mikään näistä ei vielä riitä. Isoille massoille, kun ajatellaan, että jos valkuaiskasvia ruvettaisiin viljelemään, niin vielä enemmän tarvitaan tietoa. Työkaluja tilojen väliseen kauppaan, ostajien markkinointia vähän paremmaksi. Hinta, onko se houkuttelevampi, jos se olisi vähän korkeampi, riittääkö se, mikä on se raja. Ja sitten, niin kuin kuultiin, niin tuotekehitykseen, lajien kehittämiseen on panostettu ainakin. Ne on niin kuin sellaisia, minkä pitääkin panostaa. Mutta jos nyt sitten ajattelee näin niin kuin yrittäjämäisesti, että mikä on nopein keino lisätä suomalaista valkuaiskasvituotantoa, niin se on se tieto, taito. Se lisää sitä varmuutta, uskoa itseensä, että kannattaa viljellä, annetaan niitä tietoja. ProAgria tämän hankkeen aikana muun muassa teki niitä tuotekortteja tai millä nimellä ne nyt olikaan. Ja hyvin on kaupaksi käynyt. Pellon pienät päivät on ollut, varsinkin jos siellä on ollut makkaratarjoilu, niin todella suosittuja. Että joo, kyllä sitä tietoa, taitoa, se on niinku kuitenkin nopea. Sitten on helpoin lisätä sitä yrittäjyysorientaatiota, yrittäjyysidentiteettiä ei niin vaan pysty lisäämään. Se ei ole välttämättä sellainen. Mutta sitten hei, sivumainintana. Juuri nyt on tullut uusia menetelmiä maaperästä vapautuvan typen määrän arviointiin. Muutama tuollainen arvioinnin tai mittarin niin kuin arviointi, että onko ne kuinka luotettavia tieteellisesti ja muuta, niin tällainen raportti valmistuu. Suosittelen Vilkaisemman ruralia instituutin sivulta. Se on tuohon OSMO-hankkeeseen todennäköisesti liittyy. Kiitoksia. Onko teillä kysyttävä? Joo, kiitos Hannele ja Merja sujuvasta esityksestä. Teidän oli kehujen keskiviikkojen tiedon, olitteko tietoisia ja muistatteko töissä ja kotona muistaa lähimmäisiä ja rakkaita kehuitte. Ja mä haluan nyt jatkaa kehujen keskiviikkoa en torujen torstailla, mutta kehuilla kanssa, että kiitos kaikille esittäjille ja kuulijoille tässä vaiheessa tosiaan. Sujuvasta vaihdosta, että mä olen nyt vähän skipannut, että en ole ketenkään esittelmiä vähätellyt enkä ketään puhujaa, mutta tämä on tuntunut menemään sujuvasti tämä puheenvuorojen siirto seuraavalle henkilölle. Ja tosiaan nyt Hannele ja Merja esitti nyt, kun perinteisesti aina tuolla Ylistarossa puhutaan aina kenttäkokeista ja kokeista ja täältä mitä pellolla tapahtuu, niin tosiaan tässä oli vähän erilaista otetta, eli meillä on hyvin laajalla skaalalla ollut tätä tekemistä näiden valkuaiskasvien puitteissa tässä Tuova-hankkeessa. Ja se oli meidän hanketyöntekijöiden osalta viimeinen esitys. Ja ei viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, nyt sitten Hanna vielä saa oman varttinsa ja sitten mennään tuonne kahville. Otetaan vartin tauko ja sitten otetaan tiukkaa keskustelua Kekkosen Hanna meidän projektipäällikön johdolla, eli nyt jokainen miettii toisille ne kysymyksiä ja mulla on tuolla, some ei ole hiljentynyt, mä olen sieltä ottanut talteen kysymyksiä, niin sieltä tullaan sitten räväkillä kysymyksillä, mutta Hanna.